Moikka ja tervetuloa Startin kyytiin. Aloitetaanpa tämä jakso, joka on muuten Startin tämän kevään 2014 viimeinen jakso, uusi jakso. Suomalaisen energiayhtiön ja Startin pääyhteistyökumppaninakin tutuksi tulleen ST1 Diesel Plussalla. Ja sitten ohjelmassa eteenpäin ja toiseen varsin mielenkiintoiseen aiheeseen, nimittäin liikenneturvallisuuteen koskettaa varmasti kaikkia tiellä olijoita. Tänä päivänä uusien autojen mukana, kuten esimerkiksi tässä uudessa Mercedesen GLA:ssa, on hyvin paljon mielenkiintoisia ja liikenneturvallisuutta lisääviä turvavarusteita mukana. Mutta tänä päivänä tuollaisia nykyaikaisia turvallisuusvarusteita, kuten kaistavahtia ja törmäysvarotinta, saa ihan mihin autoon tahansa. Ja tämän järjestelmän mahdollistaa israelilainen Mobileye. Tässä vaiheessa piipahdetaan katkolla ja katkon jälkeen murtaudutaan autoon ja Mia Peltarin koja, jossa uusi Peugeot 208 GTI. Nähdään pian. Tervetuloa takaisin ja sitten tutustummekin suomalaisittain varsin tärkeään ja mielenkiintoiseen aiheeseen, varsinkin talviaikaa, mutta tätä ongelmaa esiintyy myös kesäaikaan. Ja kyse on siitä, että ei pääse autoon sisään, vaikka olisi avaimet tai sitten toisaalta on ne avaimet hukassa, on rikki tai jostain syystä ne ovat sujahtaneet autoon sisälle ja ovet on lukossa. Eli ongelma on se, että ei päästä autoon sisään. Itselläkin on tästä kokemusta. Ja sitten kevään 2014 viimeiseen Startin koeajoon ja sen meille tarjoilee Mia Peltari ja autona toimii Peugeotin mielenkiintoinen 208 GTI. Tässä olikin tämän kevään 2014 viimeinen Start, mutta ei hätää, koeajot jatkuu. Tällä hetkellä koeajossa tämä Mercedesen uusi GLA. Edelleen toivomme kovasti, että menette, vaikka uusia jaksoja ei tulekaan, Startin Facebook-saitille tykkäämään, nimittäin kaikkien tykkäjien kesken arvomme sitten, kun meillä on 5000 tykkääjää kasassa, Continentalin uudet renkaat. Eli kannattaa käydä osallistumassa, Onnetar saattaa suosia. Ei muuta kuin oikein hyvää kesää. Moi moi!